Tervetuloa tänne Jokiniemeen, Valtuustokato 4. Meillä on täällä 73 asuntoa 2 talossa. Kohde on valmistunut vuonna 1991 ja kotikunto on remontoitu vuonna 2018. Remontissa kaikki asunnot saivat uudet pinnat ja laminaattilattiat. Kaikista asunnoistamme löytyy astianpesukone ja keraaminen liesi, sälekaihtimet ja lasitetut parvekkeet. Asuntoja on 2 kolmioihin ja neliöitä niissä on 46 reiluun 70. Lemmikitkin ovat tervetulleita. Asukkaiden varattavissa on monipuolinen asukastila ja talosauna. Talon piha on todella viihtyisä ja rauhallinen. Paras palaute tulee käyttäjiltä ja naapuruston lapset ovat kovasti kehuneet sitä. Tutustu lisää ja täytä hakemus!